miten vanhalta mä susta näytän? Siis, jos nyt näkisit mut ekaa kertaa. No 40. Ai, ai. Jumalauta, on kyllä aikamoiset röllykät. Me ollaan vanhoja. Eihän olla. Ajat muuttuu. 40 on nykyään sama kuin 20. Sun pitää vaan päästä tuulettuun. Polttaa karstat. En mä. Älä, Terveisiä pojille. Moro, jätkät. Moro, moro. Ihana nähdä. Jätkä, me ollaan täällä. Siistiä. Mitä? Mitä sulla on naamassa? Tuomaks se itse ruskettava? Ei mulla mitään itse ruskettavaa. Mitä? Kaikki hyvin. Jätkät lähti. Nyt lopetat sen vetistelyn siellä ja lähdet juulimaan kaverit, koska sitä varten sä oot mennyt sinne. Hei, jätkät! Lopetetaan lässyt ja se ruvetaan rokkaan, vai mitä? Te kiusasitte mua ala-asteella ja sanusit mun siskoa. Ja äitiä. Tää oli kaikkiaikojen reissu.